Moikka me kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Mua pyydettiin tekemään mun päivä SSOssa, joten mä ajattelin sen nyt toteuttaa. Pakko kyllä sanoa, että mun päivä SSOssa ei ole mitenkään kovin hehkeä. Mä en hirveästi tee mitään mielenkiintoisia asioita, mutta mä nyt ajattelen, että mä nyt näytän sen semmoisen perus mitä niin kun mä teen. Jos kirjaudun ekaa kertaa siis päivän aikana SSO:hon. Tosi paljon mun päivä riippuu siitä, että onko esimerkiksi päivityspäivä vai onko vaan silleen niin kuin ihan joku muu viikonpäivä. Tällä kertaa valitsin kuvauspäiväksi nyt päivityspäivän, niin tästä videosta tulee edes jotenkin vähän kiinnostavampi. Elikkä yleensä kun mä kirjaudun sisään, niin mä oon tässä mun kotitallin eessä. Joskus harvoin löydän itseni jostain muualta, mutta lähestulkoon aina se on tässä Steven edessä. Ja kaikista ensimmäisenä mä menen mun kotitalliini. Ja katson, onko mulla staplekarja jäljellä, ja kyllähän sitä näyttää olevan 20 päivää, joten sitä meidän ei tarvitse ostaa nyt lisää. Ja tosiaan, tänään päivityksessä tuli uusi kisa, tai kaksikin uutta kisaa, toi bingo-kisa, ja sitten toi Guillermo, mikäli jätkä onkaan. Guillermon kisaa varten me tarvitaan nyt eri hevonen. Ja tosiaan mulla yleensä talli näyttää tältä, että mulla on tässä niinku kaikki hevosia, mitä mä oon käyttänyt, niin sit mä vaan jätän ne tohon ulkopuolelle. Otetaan tästä tää meidän Gen 3 Arabi. En nyt rupea vaihtamaan vaatteita, kun palautan sen sitten heti ton Guillermon kisan jälkeen. Mut joo, elikkä ensimmäisenä, tai heti kun on käynyt katsomassa, että staplekarja on, niin sit mä lähden tutkimaan päivitystä. Ja tosiaan mulla on näin niinkun talven kunniaksi, niin mä oon käyttänyt viime vuoden Warmwishista saatoi varusteita, sekä mulla on ollut toi päivitetty issikka, millä mä oon vedellyt. Oon saanut koulutettua sitä samalla kun teen noita joulumaan raseja. Tää muistaakseni tää rase oli viime vuonnakin, joten ei sinänsä mitään uutta. Kiitos mahtavista expoista. Ja nyt vaihdetaan hevosta. Elikkä pari askelta eteenpäin, jätän sut siihen, laskeudun hevosen selästä ja otan täältä seuraavan. Myöskin nyt tulee käytyä SSS vähän useammin, koska täällä voi kerätä näitä warmwishejä. Mä katson kartasta, koska tosi huono noista revontulista katsoa, että missä ne sijaitsee. Mä katson kartasta näitä lumihiutaleita, että missä niitä on. Ja lähden metsästämään niitä. Ja noin, nyt kun on kaikki warmwishit kerätty noista revontulista, niin on aika siirtyä talvimaahan. Ja talvimaassa tosiaan mä teen ne kisat sekä sitten avaan joululahjan. Muuta siellä nyt ei tainnutkaan olla. Eli aloitetaan tästä kisasta täällä. Otetaan sieltä warmwishit talteen. Noin, nyt on kisat suoritettu. Mä huomasin, että täällähän on joku keltainen huutomerkki. Tää oli näitä jotain naalisuojelijoita.
Aa, ei tästä saa ees expaa. No hei, oisin kyllä toivonut. Mut joo, täältä pystyy ostamaan tämmöisiä sepöjä naaleja. Voinkin kertoa tästä lapsuuteeni liittyvän asian. Mulla tosiaan oli sellainen naalipehmo. Mä sain sen mun isovanhemmilta joskus tuliaisina, kun ne oli käynyt Lapissa. Ja siis se oli kyllä mun lemppari pehmolelu. Sitten avataan joululahja. Saatiin lisää vaatteet, tommoset kivat valkoiset kynsikkäät. Ne ei kovin talviset sinänsä ole, koska ei ole kovin kiva olla pakkasessa silleen, että sormenpäät on paljaana. Olikohan tänne tullut mitään? Onhan täällä itse asiassa vähän enemmänkin tekemistä. Käydään nyt nekin sitten katsomassa. Mutta tosiaan, jos ei ole niinku päivityspäivää, niin oikeastaan ainoa asia, mitä mä SSOssa teen, on käydä katsomassa, että mulla on staplekare ja käyn jämpäissä. Hei, täällähän on joku kisa. Pingurase. No, kyllähän me tämmönen tehdään. Ah, tää jatkuu vielä herran aika. Apua! No! Tää nyt ei oikein tota... suju. Apua, mut loppu aika. Ei loppunutkaan. Noin. Se oli ihan hupaisa. Voin vetää jossain kohtaa myöhemmin. Oho, tästä sai... tästä sai expaa ihmiselle. Ihan bestii. Huomasin tuossa, että meillähän alkaa pian champi. Oho. Ei pitänyt mennä fotomodeen. Mutta sitä ennen päästään vielä, tai siis ehditän vielä tutkailemaan tämä pingukisa täältä Valen nurkilta. Ai että mulla oli niin paljon vihaa tätä rasea kohtaan viime vuonna. Kun tässä oli semmoinen, että tästä sai bukin ja mä en arvostanut sitä ja SSO ei suostunut korjaan sitä ja joo. Mutta tää oli ihan hauska rase, ei siinä. Mua vaan harmitti yli kaiken se, että SSO ei voinut niinku korjaa sitä bugia. Wait, mit? Aivan, mä menin tän väärästä suuntaan. Ei mikään ihmekään, että se feilas. Ai että tää musiikki on ihan harmi, vaan että nyt ei ollut varm visseissä niitä, että soitellaan pinguja. Tai sit mä en oo vaan käynyt SSOssa siihen aikaan, että mä olisin niitä nähnyt. Mutta nyt kun on kaikki päivityshommat tutustuttu, on kerätty varm visit, niin on aika mennä odottamaan champia. Sopivasti paikalle, kun ilmoittautuminen alkanut. Jos mä tuun jämppipaikalle silleen tosi ajoissa ja en saa tuolla sitten vaikka niinku koneella tuottele jotain muuta, vaikka puhelinta, tai kun mä oon ilmoittautunut ja sit mä rupean vaikka katsomaan puhelinta, niin mä heitän itseni vaan globaaliin ja sit mä näen tuolta ylhäältä, että koska kello rupeaa oleen sen verran, että vois tulla globaalista pois. Tosiaan teen tän ihan sen takia, että koska sit mä en huomaa, jos joku tulee puhumaan mulle ja sit mä en halua vaikuttaa töykeeltä, jos mä en vastaa, koska mä en niin kuin huomaa sitä. Joten tää on paras tapa välttää se, että olisin mukamassa töykeä. Vastaan kun just se, että kun kaikki on tehty, niin sitten mä kirjaudun SSO:hon ainoastaan jämppeihin. Ja no, sit jos ei oo mitään päivitystä tai muutakaan semmoista erikoisempaa tekemistä, niin sitten mä käyn SSOssa ainoastaan jämpeissä. Toki myös joskus, jos meillä sattuu olemaan klubin kanssa jotain, tai jos mä jaksaudun, vaivaudun kouluttelemaan, niin sitten myös sen lomassa.
tulen onlineen. Ui, ui, ui. Mä feilasin sitten tuon. Olin liian häkeltynyt minun alamäki-boostistani. Myöskin no meidän klubi nyt on ollut vähän epäaktiivinen, niin ei ole senkään takia kyllä tullut käytyä onlissa. Ja no, myöskin kaikki niin kuin koulukiireet sun muut vaikuttaa siihen, ettei aina ehdi pelaamaan. Ja joskus ei vaan ole silleen kiinnostusta. Mut se on hyvä sit vaan pitää semmosia pieniä taukoja ja sit se kiinnostus jossain kohtaa palaa. Noin. Sitten yleensä champin jälkeen otan pikavin stevelle, jonka jälkeen kirjaudun ulos. Kiitos kaikille, että katsoitte videon, ja me nähdään ensi videon parissa. Moikka!